Ruokaravintola arvostelu. Tuleeko vähän? Vittu en mä tiedä. Vittu eihän tätä näy edes. Uusi levy. Ammattilainen. Joo mitä? Tää perkelee kasino, ei tästä voita vittu mitään ikinä. Ei vittu! Joo, mutta tää kyseinen kasino on silti ihan paskaa. Ihan paskaa, älkää ikinä pelattu. Ihan niin vittu. Tää on varoitus, että älkää ladattu ikinä huulkikasinoon. Tää kyseinen kasino pöllii kaikki vitun rahat. Kaikki vittu. Mulla oli 30 miljardia vittu, mä oon kussu kaikki. Voi jumaa. Niin. Nyt onko täydellinen nyt? Vittu homo. Nyt lähtee tää Samin ruokaravintola testiin. Otte ihan turpa kiinni. No mitä vittua mä miten puhua? No vittu hyvät siivet. Ei muuta. No, Samilla ranskiksessa parannettava ranskiksessa. Näissä missä. Tää vittu 12 euroa. Very nice. Very nice. 12 euroa saa ranskalaiset ja siivet ja vedet. Ei oo parempaa tarjousta. Onko Arttu parempaa tarjousta? Sudella. No ei ainakaan enää. Kun ei oo halit 5 € tarjousta. Paitsi jos laatu on noussut. Jos on hankala ei, mutta siivet on ihan helvetin hyviä. Ihan helvetin hyviä, mutta jos Sami katsoo tätä, niin ranskiksi on parannettavaa. Kun mun kädet on niin likas, mä voin lopettaa tätä videoa. Painettaa video loppuun. Stop. Niin, vitu homo Sami. Sami teit paremmat siivet ja vittu. Siivet oli hyviä, mutta sitten vittu ranskalaiset maistui ihan paskalle. Ei ranskalaiset maistui ihan paskalle, mutta hei. Hyvä ravintola kumminkin. Siinä Tokmannin vierestä niin saa tämmöstä herkkua. Ei saa ruokakeitalta tämmöstä herkkua, mutta vittu. Maksaa vaan €1, vittu hyvää. Vittu aukenut. Tulee tässä arvostelu. Samassa. Ei vittu kun on hyvää. Vittu paras energiajuoma mitä rahalla saa. Ei helvetti, hyvin vittu. Vittu. Oli hyvä paikka, mutta maksoi vaan 12 €, mutta ihan Sami paranna. Tee lisää niitä vitun läskejä kanoja, sitten saa paljon lihaa. Paljon lihaa ja sitten tarvii kanssa vittu paistaa ne kunnolla, vittu homo. Ei mulla muuta. Joo, noin niin vittu. Turpa kiinni. Niin, tilakkaa tää vitun kanava ja tykäkkää tästä videosta. Tai me tullaan sun kotiin. Ja vittu, haista vittu Sami, jos sä Sami, jos sä katot tätä videoa, niin tee ne ranskalaiset vitusti paremmaksi. Naruka ole hyppä ja tästä ei Kongstrongista tulee arvostelu. Joku päivä tulee. Tuo sä teet, miksi sä laitat tän videon pois päältä? Niin. Ja tuleeko tuolta joskus arvostelu? Se saa nähdä. Tuolla? No ei vitussa.